Huomenta. Aikainen syysaamu. Ootellaan, että auto ikkunat aukeaa, että uskaltaa lähteä tielle ajelemaan. Hanhijahtiin lähdetään ensimmäistä kertaa tänä syksynä. Tiedustelua ollaan tehty ja sen perusteella ollaan valittu pelto, mihin lähdetään kuvastusta harrastamaan. Ja katsotaan, osuusko lintua kohdalleen. Hyvissä ollaan liikkeellä. 3 vartin päästä aurinko nousee ja tästä ei kauaa pellolle ajan. Katsotaan, mitä saadaan aikaiseksi. Lähdetäänkö jahille? Lähdetäänkö jahille? Mitä mieltä oot? No nyt se syksy on tullut. Täällä on oikeesti vähän vilakka. 3 astetta lämmintä. Sänkin pellolla ollaan ja houkuttelupyyntipäivän teemana. Täällä on jo kaaveet ilmestynyt peltoon sillä aikaa, kun minä olen koiraa valmistellut. Final approach Kanadan hanhia siellä. Ja me mennään lähiojaan passiin ja katsotaan mitä käy. Vai käykö mitään? Sorsahajut käy ruohon. Me mennään tonne taustalla näkyvää ojaa piiloon. Siinä istu. Hyvä, siinä piilos vähän se. Ai. Tää? Oho. Täällä ollaan passissa. Ojan penkalla istutaan täällä aika alalla pusikosuojassa ja kaaveet on noin 30 metrin päässä tuossa pellolla ja tosiaan kaaveiden tarkoitus on houkutella se lintu yhdessä pillin kanssa ampuma etäisyydelle. Minulla on käytössä aseena Benellium 2 ja siinä on sitten 2.7 unapanoksena. Tita on tuolla vähän sivummassa kytyillä. Tässä on meitä 2, kohta ehkä 3 kaveria ojassa penkalla ja Tita kattelee vähän sitten pudotuksia ja käy hakemassa linnut. Tuossa kun käytiin istumaan, ensimmäiset 2 hanhea jo ylilensi tuosta. Ne ei pillistä kiinnostunut, mutta eiköhän niitä tuu vielä lisää tässä, kun maltetaan uotella. Antti viereisessä passissa hoitaa pillityshommat, minulla ei ole pillejä mukana muuta kuin nouto ja vihelin, niin en ainakaan pelota niitä hanhia pois. Nyt jäähän uottelemaan ja jännätään, että onko lentoa. Nyt kun alkaa teillä ruuti palaamaan, niin minä alan sen jälkeen sihtailemaan täällä. Hai. Hyvä. Kiitos. Kääntyy vielä tulee. Laitaks pekoja? Hai. Tita! Tähän!
Hyvä. 3 varttia se karkeasti vaati, kun tuolta takaa kaarto 2 hanhea ja viereinen passi oli hereillä siitä 1 puotti ja toinen hanhi jatko matkaa, mutta se tuli takas. Teki useamman kierroksen tuossa kuvien päällä ja sitten laskeutui vähän tuonne kuvien sivuun. Niin laitimmainen passi sitten kivärillä sen sieltä puotti. Elikkä onnistumisia tähän aamuun tuli. Hieno aamu ja vielä jatketaan istuskelua hetken aikaa. Ei ole muita hanhitapahtumia ollut. Kurkkia on lentänyt aika paljon ja 1 metsähanhi tuolla vähän kauempana, mutta niitä ei vielä härnäillä. Tämmönen 2 kanukin aamu on kyllä jo tosi hieno, että aamu on kyllä onnistunut. Kaaveet ja pilli toimii kyllä, että vetää hanheen puoleensa. Mut homma vaatii ennakkotiedustelua. Tässä on useampana päivänä seurattu, että missä se lintu pellolla istuskelee ja sitten niitä paikkoja, missä se on ollut, niin sinne sitten luontaisesti aletaan niitä kuvarykelmiä tekemään ja katsotaan sitten, että tulee tulosta. Mutta nyt vielä nautiskellaan hienosta viileästä aamusta tässä ja katsotaan, että vieläkö lentoa on. Jos sattuu variksia kohdalle, niin ammutaan niitäkin. Että rauhoittamattomat linnut on aina kohdelistalla, jos niitä kohdalle sattuu. Nyt pojat valmiina. 10. Hai. Ei tullut Juho Hollille asti. Mie on täällä. Hyvä tyttö. Hyvä pojat. Se oli hieno. Kaartaa. Hai. Hyvä. Hyvä. Tippuko? Pitää ohjata. Tita. Mihin? Joo. Eteen! Mene! On Vilja vellos jossain. Se on nyt, koira on varmaan siinä. Ei ole. Joo, tuolla. Joo. Vasen! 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 Siinä. On vähän isoja. On vähän isoja. On. Joo, vähän katsottiin väärin tuo pudotuspaikka. Laitoin koiran tonne viljapeltoon ja aika hyvin me saisin piettyä siellä alueella, mikä katsottiin, mutta nyt taas oli semmoinen hyvä esimerkki, että pitäisi antaa koiran tehdä enemmän vapaata työtä siellä, eli 30 metriä väärällä alueella pein ja sitten kun annettiin koiran vähän aikaa tehdä töitä, niin tää vähän heilahti siellä viljapelto, niin sieltähän se löytyi sitten. Noniin, kiitos.
Ai. Venelikin huokailee tänään. Hyvä. Hyvä. Oi. Kiitos. Mie mietin, että pelkääkö se vaaleita koiraa, mutta ei se näköjään vaikuta yhtään. Me ollaan tässä 1,5 tuntia oltu passissa ja 6 hanhea. Siinä on 2 per metsästäjää nyt. Se on hyvä määrä, eikä nyt tällä kertaa enempää otetakaan. Aletaan tässä passeja laittaa kasaa. Final Approach kanukkikaaveet toimi tosi hyvin tänään. Linnut tuli siihen kuville hienosti. Ja Kanadan hanhelle tyypillisesti ne lähti kaartamaan. Siinä teki semmoista pientä ympyrää kaaveiden luona. Ja siinä on sitten metsästäjällä oltava sitä malttia odottaa, että se lintu tulee ampumahollille asti ennen kuin alkaa sitä sitten hivuttelemaan. Hyvät kaaveet, kun on kyseessä, niin loppujen lopuksi se lintu todennäköisesti laskeutuu sinne kaaveiden sekaan, niin kuin tuossa yhden kerran kävikin. Ja siitä sitten kiväärillä päästiin ampumaan. Mitäs sieltä? Joutsenia. Hanhet lopetti lennon ja joutsenet aloitti. Tosiaan Tita 3,5-vuotias lapukka pääsi hienosti hommiin. Osoitti kyllä tiukkaa sitkeyttä painavien lintujen kanssa. Kiva, kun saatiin tähän tapahtumiakin. Nyt lähdetään linnun putsaukseen ja laitetaan ne riippumaan. Kiitos taas, katsoit videon. Moikka!